Hyvin varhaisessa vaiheessa siinä oli ikään kuin ne keskisormet, että se oli niinku se juttu. Me kirjoitetaan niinku biisejä asioista, mitkä ärsyttää meitä. Ja kuitenkin haluttiin semmoinen, että ei ole mikään angstibiisi tulossa, vaan siinä piti olla semmoista bileemeininkiä, haippia, jopa niinku yhteisöllisyyttä. Tää on raskas biisi, mutta tässä on räppiä, tässä on elektronista musaa ja kaikkea. Tää kiteyttää tosi hyvin sen, mikä niinku Blind Channel on. Musta myös tuntuu, että sen takia se on mennyt niin hyvin läpi porukalla, koska se on tosi aito biisi. Ja se on just sitä, mitä me ollaan. Joelilla oli niinku semmonen trackin pätkä, jossa oli se dun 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 tämmönen. Se oli semmonen räppibiittimäinen ikään kuin. Porko, se meidän kitaristi, niin sitten jo äänitteli jotain skeboja siihen. Mä olin puhelimella jo niinku kirjoittamassa niinku lyriikkaa sitten. Aleksi join us bändiin ja sitten se oli niin kuin ensimmäinen sitten, että nyt meillä on ihan uusi porukka, että tehdään tää biisi ekana. Se on vähän ihmeellistä, että tämmönen niin kuin meidän tyylinen porukka on yhtäkkiä kirjoittanut semmosen biisin, joka on niin kuin vuoden biisi ehdokkaana. Ja tämän tyylinen musa. Niin, siis tyylinen musa. Koska epäilijöitä aina riittää, niin on riittänyt meidän yhtyeelle ja niin on riittänyt myös tällä biisillä. Et välillä tuntuu, että ainoat, jotka tohon biisiin uskoi, niin oli me itse. Niin. Ollaan tosi ylpeitä siitä, että me ollaan myös kokonaan itse tää tehty. Parkkosen Joonas ja Dan Lancaster tietenkin isona apuna biisin loppuun saamisessa, mutta muuten niin ihan oikein kesken tehty tää biisi. Ei tää lopullinen versio kyllä helposti tullut, että kyllä me sit oltiinkin studiolla niinku varmaan monta yötä niinku useamman viikon ajan niinku putkeen, koska me haluttiin, että tästä tulee täydellinen niinku myös meidän mielestä ja sitä, se siitä kyllä tulikin. 10 kuukautta sinne meni. Joo, iso vauva se nyt.